kokkelis, kokkelis vaan siihenkin suuntaan. Ja tänään meillä on tämmönen peli kuin Cube World. Ja tää on alfa-vaiheessa ja tää on... Mä en osaa oikein selittää tätä. Mä löysin tän oikeastaan... Meinais tulla... Yrjö kolmasta meinais tulla. Eli tää on tämmönen... Kuten näette, tää on tämmöstä... palikkaa. Tämä on vähän Minecraftin tyylinen, mutta tämä on RPG. Eli tehdään uusi hahmo. Meillä on tämmönen palikkamies. Tässä... Oho! Mitäs siinä tapahtui? Eli tässä on niinku reissit, genderit, miesnainen, miesnainen. Sitten on classi, on warrior, ranger, mage, rogue, ja taas ollaan warriori. Ja sit saa naamat, pälä. Ja tota... Mä voisin ottaa nyt... Otetaan ihan hyymäni ja mies. Ja mä haluan olla... Hitto. Eli Rogue on vähän tämmönen niinkun... Mikähän tää on? Semmonen niinkun miakkamies mä luulisin. Ja tota... Sitten Warrior tietysti tämmönen... Warrior on Warrior. Ja Ranger. Eli mä otan tän nuolipyssyjätkän. Sitten täällä voi... Täällä on muutamia näitä, mitä voi muokata. Ja mä pistän vaikka nyt tommonen ja... Hyi, no joo, tommonen. Pistetään niin naurettavan näköinen kuin voi... Ei oo... Olla. Otetaan tollanen. Olisiko se... Joku minkäs värisiä tollat vielä sai? Pistetään... Tosiaan mitään järkeä, mutta pannaan tollanen. Sitten nimi. Hitto, miksi toi tulee aina toi... Mitä noin noi... lainausmerkit? No, no mä oon vähän tehnyt jotain tänne, niin otetaan... Pistetään toi pois tähän ihan uusi. Eli... Siidi. No se voi olla vaikka... Mikäs päivä tänään on? Onks tänään 13.7. No on tolla. Joo, noin. Name. Anna vaikka punainen parta, kun tolla on semmonen. Noin. Okei. No niin, nyt tää lataa, niin mä pistän nauhoituksen poikki. Okei. No niin, nyt ollaan takas vähän lataa tota ympäristöä, niin... Eli... Kolmannesta persoonasta. Täällä voi voidaan ampua nuolia. Ja tota, tuon näyttäisi olevan joku vihollinen. Ja tässä on tosiaan, tässä on alussa. Eli me ollaan nyt level 1 ranger. Ja tota, mitäs noin on? Näyttäkö mole? No noi taitaa olla, noi vihreät on semmosia, että ne ei hyökkää, ne on vaan semmosia neutraaleja. Mut jos niitä hyökkää, niin ne sitten myös niinkun, mikä se on, sitten ne niinku itekin hyökkää, että ne on semmoisia neutraaleja, että jos rupeat niitä tappaa, niin nekin hyökkää. Ja sitten on niitä, jotka hyökkää automaattisesti. Mutta vaikka tommonen. Mä en tiedä, mikä toi on. Mä en siis pelannut tätä ehkä kuin joku puoli tuntia yhtäs aikaisemmin. Eli ei ole mitään hajua tästä. Eli täällä on potionit. Mulla ei nyt mitään muuta tässä. Mutta. Katsotaan täältä kartan M:stä. Kartta tulee M:stä. Tuolla on bossi, tossa on bossi, tossa on bossi, tuolla on bossi, tuolla on kaupunki. Se taitaa olla ainoa. En ole varma vielä. Mutta ainakin siis, no, zoomasin ulos. Tässä on tää koko alue. Ja se kai laajeneekin. Mä en oo yhtään vielä mennyt tonne niin kuin ihan tonne rajalle asti, mutta kyllä sinnekin joku päivä päästään. Ja... Näytäis nyt tappaa joitakin. Siinä olisi jotain tommosia Mikä? Bark Beetle. No ei kiitos. No pitäskö? Mutta tässä just alussa ei kyllä kannata niinkun... Mennään tappaa noita... Vaikka tappaa lehmiä. Jos ne osuis. Ne tulee sieltä. Sit oikealla saa tämmösen teholyön. Apua! Ja sit pystyy pujottelemaan tästä. Nyt otanko vähän... Otan lehmiltä kuonoa. Sitten tulee XP:tä tuli... No, ammu! Otan lehmiltä turpaa.
Kuole! Noin. 8 XP:tä tuli yhteensä. Saaks niitä mitään? Ei kai. Sitten voi kuusta painetaan, niin juo potionia. Tuo on tommonen nuotio, missä voi sitten craftata kaikkea tämmöstä. Voi kuukata, eli kokata. Ja sitten voi tehdä noita. Siihen tarvitaan heart floweri ja water flask. En tiedä, mä en oo niitä vielä tehnyt ollenkaan. Okei. Mutta missä se kaupunki nyt olikaan? Eli tuolla. Tonne pitäis lähteä. Mä en kyllä yhtään tiedä mitä go-web. Tähän se sitten meinaa niinku tarkalleen, mutta otetaan tosta nyt sitä heart floweria. Mikäs tuo? Eli tää on ihan mielenkiintoinen peli. Ei just tämmönen, ei nyt ehkä ihan Minecraft, mutta kuitenkin, siis ei tässä, että tässä näitä palikoita voi hajottaa, mutta Minecraft-aiheinen niin kuin tämmönen RPG. Ei mulla ole RPGt muutenkaan kauhean tuttu, ja siellä menee taas joku tommonen hornetti. Vähän erilainen hornetti, mutta kun luulis, mutta lähteekö se perään? Ei näkyä. Hei, nyt me löydettiin se kaupunki jo. Tai ainakin pieni osa kaupunkia. Mikä? Qatar City. Ja täällä on in. Nää R-stä sisään vähän lakas. Eli tää kuitenkin koneeltakin vaatii jonkun verran. Vaikka mun kone tälläkään hetkellä kauhean hyvä on. Sitten täällä voi nukkua. Naamaltaan nukutaan. Ja sitten täällä voi puhua. Asmen. Mitä se sanoo? Some rocks can be destroyed. Bombs. Ai, tässä voi tehdä pommejakin. Mitä? Mitä sä vielä haluat? No pyst. Shop. Häh. Tidu. Tuo tidu. Ulos täältä. Ja sitten mitäs vielä? Mitäs kyllä mennä tappaan porukka? Kun ei niinku mitään hajua tästä pelistä niinku. Tässä on vähän paha kertoa mitä tässä niinku voi tehdä, kun mä en hajua. Tiedä itekään mitä tässä voi tehdä. Häh? Okei. Paras kiipeilijä, selvä. Täällä on varmaan taas sänkyjä. Oh, no, kutaan taas vähän. There's nothing special. Miksei? Saaks ton ikkunan auki? Oi saa! Pääseekö sieltä ulos? Ei. No, ei sitten. Mitä tossa on ovi? Eihän joku siis nukkuu meku. Ai tämmönen parveke. No mennään ulos. Siinähän noita taas. Mistähän mä sitä vettä saisin? Ja mistähän mä saisin? Tu kun näppäimet ihan hukassa. Tuolta sen näin. B-stä mä saan tän mun niinku inventorin. Mulla on siellä joku. Ai niin, mistäs mä ton lampun saan, kun tänne tuo. Tässä on tää, tuota näkyy oikeassa yläkulmassa on time. Eli nyt on periaatteessa mennyt 10 minuuttia tätä peliä. Niin tässä on ihan lämpötilat ja niinku mikä toi nyt on. En mä nyt tiedä muista mikä se nyt, mitä se tarkoittaa tuota kosteus. Ja sitten toi. Kuka se nyt käpättää? Joo. Hei, kuka sä oot? Mikbet. Selvä. Ja Lands of Qatar. Qatar. Ollaanko me nyt jossain Lähi-idässä? Mitäs noin jo? Ammutas noitakin. Hyökkääköhän ne kaikki ne? Oi hitto, ne antaa turpaan kyllä aika huolella. Pussonia naama. Auttakaa. Hyvä kun. Nyt tuli jo kolmaskin. No ne kuolee kohta.
Ui, XP tää ropisee. On tässä perääntymistä jatkuvasti. Ehkä tää ei ole parasta rangeri tähän, mutta... katsotaan. Mitäs sija on? No ei sitten. No! Tuo on kyllä hyvä toi puheääni noilla tämmönen. Voi istua. Istutaan. Mä oon taas täällä. Helvetti. Ovet auki, ikkunat auki, täällä tukehtu. Älä nyt jää siihen istu. Täältä pääsee, kun toi on yksi ovi vaan. Tai kolme. Lähetäs nyt johonkin. No niinku en mä ollut vielä siellä kunnon kaupungissa edes vielä. Voistaa nyt sinne sitten. Kukas vittu sä oot? Mä en sitä voi ampua, kun se on sininen on semmonen, että sitä ei voi ampua eikä se voi vahingoittaa sua. Saaks tästä jotain? Ei näköjään. Siinä on linnunpeläti. Linnunpelätin. Pillunlenätin. Lampaita. Kuka sitten sä oot? Mirikki. Okei. Okay. Täällä kyllä vettä näytää olevan, mutta... kai täällä jossain on vettäkin. Kuka sitten sä... päästäkää. Joo. Mä oon jo kaksi käyttänyt. Mitä sä oot? No. Ehkä vähän vaan on sitten. Tää on kyllä aina harjoituspaikkaa aika paljon tämmösiä. Kukas sitten sä oot? Itse manki. Aha, mikäs sija oot? No sulla oli asia aika paljonkin. Mutta ei kiinnosta. Mä oon sitä vettä, kun sais niitä potioneita tekee. Että voi tappaa eikä tuu kuolema. Tässä on ainakin, kun mä oon jo kuollutkin tässä pari kertaa, niin tässä kyllä ainakaan mun mielestä mitään menetä, jos kuolee. No niin, varmasti. Ehkä, siis luonnollisesti tää graafisesti mitenkään hienoa, mutta... no laaja tää nyt ainakin. Siellä terrieri. No, puhun nyt. No. No, tän näköisellä naamalla kyllä ihan varmasti. No, kyllä nyt pätkii. No nyt löytyy vettä. Hei, on muuten tota. Nyt tulee kyllä turva. Hei, nyt se meni tonne. No se... Miss, miks? Oh. 13, mutta tulikin 3. Ei, mitä nää on? En mä tiedä. Tuo kun muistan noita... termejä. Nyt ei kyllä nää mitään. Käydäs täällä. Talo. Musta on joku ukkelikin. Ukkelikin. Eiks ton niminen tyyppi ollu jo jossain? Missään ei oo mitään spesiaalia. On vähän silleen, kun ei vaan tiedä yhtään mitä pitäisi tehdä. No, zoomaa nyt vähän ulos. On joku polku. Vähän latailee, kun mä menen uudelle alueelle, niin... hei, tuo jotain jannuja. Mitäs noin jo?
Oh, nyt ei kyllä käy hyvin varmaan. Oh, pussin jää naamariin. Sinne. Tapa se! Tuolle! Nyt se on maassa, jes. Molemmat on jouskari. Vittu, mä kuolehin just. Kolme HP:tä oli jäljellä. Tää menee vähän tälleen sivuttain, niin ne ei osu. Noin kunnon pauketta. Oi, nyt tuli paljon. Ei tullutkaan XP:tä, mutta tuli rahaa. Hei. Mitä mä saan täältä? Mitä? Haistakaa paskaa.